Jaha. Nyt Robertti mennään Espanjaan. Ostettiin heti eväästä. Jaha. Mutta voin sanoa, että on kallista. Eikä paljon maksaa ateria. Ateria? 10. 15. 17. 17. Ja se ei olisi iso. Meinaako Peltola lähtee Espanjaan? En tiedä, Iso mä eläsin selkäni sen kipiin. normaali. Onko selkä niin kipeä? Joo. Jaa, Jimbokin lähtenyt, terve. Kuskina. Onko kuskina? On. Oho. Saa nähdä tästä. Siinä on alkolukko, niin Joo. Ei löytynyt muita. Joo. Mentiin jonohon ja puhallettiin. Ja viimeinen tuli Jimi. Mä että sä oot viimeinen toivoa, että muuten pitää ruveta soittaa Patrikille. En mä siihen puhaltanut. Vilho puhalli. Vilho puhalti. No niin, lähdetäänpä ajelemaan. Joo. Me painetaan yhdellä perseellä Helsinkiin ja otetaan siitä. Samalla perheellä. Lennetään tuonne Epsaniaan ja Siitä sitten vuokra-autolla rajalle. niin. Ja mennään ajaa Kilpaa. tälläämään, joo. Siinä se Tehdään niin, lyhykäisyys. hyvä. Mainoskatko. Jo perinteiseksi muodostunut Car Vertical. Olipa international. International, yes. Mutta taas suomeksi. Car Verticalilla historiaraportti autosta, rekkarilla, VIN-numerolla. Meillä esimerkki ajoneuvo täällä on. Volvo XC60. Täällä on huomioitavaa. Matkamittarin lukema ja vahinko. Tämähän on tämmönen sporttinen maasturi. Ja oli kyllä semmosella sisustalla, että ei tulisi kuuloonkaan. Ainakaan niinkö mulle. Okei. Valkoinen nahkasisusta. Vähän on otettu takapakkia mittarin lukemassa. Se on vaurioitunutkin Saksassa. No siellähän vaurioituu kaikkia, noin pieni vahinkokin 500-1500. Nämä selviää Car Verticalilla. Käytä sitä. Käytä koodia Black Smoke. Sillä 20 pinnaa alennusta raportista. Ja mennään takas videoon. Millä me mentiin? Pakella. Aina pakella. VIP. Se on se E. Joo. GLE VIP. Tämmönen peruskartportti. Kyllä. On hieno sisusta. Oh. Mutta kun päästään menee. Kuka haluaa nämä? Onko täältä nyt? Mä en näitä halua mistä. Patrikki voi. Teemun tietsikka jää tänne. Ei. Täällä on kyly. Onko kylmä? Mutta muutaman tunnin päästä on lämmin. Jep. Hei. Onko tarroja mukana? Onko niitä vielä tässä? Paa sinne läppärin väliin. Se on vitosen laaki, mitä saat mahtumaan. Niin turhaan moitin niitten Rollsi-aterioiden hintaa. Ne oli aika iso. Niin. Ne oli yksi perunamaa tuhottu niihin meidän rattaisiin. Laukku mukana. Niin, otatko sä tuo? Niin. Niin kuin ei sulla oo muuta. Voit sä ottaa tuo? Meneekö tuo täydestä? Aika tyhmän näköinen. Mitähän sillä pojalla on? Se on oikein etelän lomalle, niin lastikkipussilla. No niin, lähetään nyt. Täytyy olla kovaa Black Smoke fanikon tarroja. Panitko sä läppärin? Läppärillä on mukaan. On kyllä aistikas. Muovi, plastiikkipussi. Paljon kello. Olisiko se 4:30? Ja täällä on sormenpäistä päätellen -3. Täällä on aika kylmä. Täällä on todella kylmä. Selvitään. Olit taas ottanut turvatarkastukseen yhden ruuvimeisselin. Joo. Meillä rupeaa olemaan jonkun verran. Sä oot jonkun verran tuonut ruuvimeisselle tänne Helsingin lentokentälle. Joka kerta kun on sunkaan mukana, niin Ruuvimeisseli. 30-senttinen ruuvimeisseli. Eikö saa tuoda? Ei saa tuoda. Ei edelleenkään. Ei edelleenkään. Joka kerta sä koitat. Nyt sä olit vähän jemmannut jo sitä. ei olisi löytänyt, mutta kyllä ne löytää. Kyllä ne vähän kyseenalaisti, kun se löytyi sukasta. Säkin saat mennä nyt. Otatko sä tarroja matkaa? Joo. Minkälaisessa pussissa? Lastikkapussissa.
Mulla on kaasu pohjassa. Mulla on lappu auki. Ei se voi Ei, olla. tää on aivan jäätävä ylämäki. All I wanna do is squeeze the driving wheel and slide sideways and roll in heavy German steel. Hear the engine roar and rubber scream, but instead I grab my tools and kneel under this piece of shit. Black smoke on every stroke. Black smoke, you know you're going broke. Black smoke, there is nothing left. Black smoke in your breath. Black smoke on every stroke. Black smoke, you know you're going broke. Black smoke, there is nothing left. Black smoke in your breath. Täällä viritellään pommia. Niin pahoin pelkään jo. Se näyttää siltä. Näin saa tehdä, jos on radiopuhelimien laturit kotona. Niin joo. Sitten täällä autopuolellakin on vähän draamaa. Mutta sitähän voi aukaista. Ei enää mitään vaaraa. Minkälainen se on se suojaus? No se, niin sitä voi sitten aukaista. Ei joo! Se voi tosiaan kaksi mutteria. Siellä oli, kato, siinä oli ensin tuo päävirtakaapeli, niin sillä oli mutteri. Ja sitten siihen tulee tuo laturi herätä. No se on sitten kummallekin yksi mutteri. Mä muistan, että sillä oli. Saat tää sitten vedymätä. Saattaa olla, että on yön pikkutunnilla asennettu. Mutta onneksi ei ollut hirveä vika. Ehkä. Ei oo paha vika, jos se on kameran takana. Ei. Eli arvostelussa tapahtuikin momentit, rupeaa antaa kommentteja. Se hyvin on kiinnitetty mikäkin kyllä auki. 1000 kilobondin voimalla laittaa. Oliko? Sen näkee ranteista. Huomenta. Huomenta. Aivan hirviä. Onko rasepäivä? Oh. Just tästä vaan selviää henkiä. On hyvä. Onko hyvä? Tää on tämmösiä Geenimuunneltuja marjoja. aika isoja. Sitten on Niinku siinä tää mustikka, niin tää on vähän turpea. Joo, mutta täällä on niin paljon aurinkoa, että täällä ne kasvaa. kasvua. Kasuahan ne täällä. Täällä nyt on hyvä kasvaa. 70. Ruvetaan meneen tsekkilistaa läpi ja Tsekkilistä varmaan läpi ja vehkeet käyntiin rajalle. niinhän se pitää mennä. No eihän se auta. Joo. Joo. Rupeeks sä laittaa Fia sukkia? Kalsareita jalaka, joo. Voi hyvänen aika. Ei se auta. Ei. Se ois perjantai-aamuun selvitty. Joo. Mitä siellä oli kaikkea eilen? Siellä oli kuljettaja kokous oli eilen illalla ja sitten tuo trackwalkki. Käytiin kertaan kävelen rataa. Ei mä tee mitään erikoista. Ei mitään erikoista. Mun mielestä tunnin päästä alkaa reenit ja käy kattoo. Meillä on aikaisempi ryhmä. Joo, kyllä. Jep. Niin, ei sinne mun mielestä mitään ihmeellistä ollut. Käy kokeilee, niin sit se on paljon viisaampi, että vehkeet toimii ja rata Niin, istuu. mitä se tässä auttaa spekuloida? No mähän vähän sanoisin näin, että melkein pakko käydä sillä radalla, niin osaa sanoa, että miten se luonnistuu. Joo. Vaikea sanoa. Eipä mitään. Joo. Tsekkilista kohta menty läpi, niin Joo. sitten saa vetää. Sitten saa mennä joo. Mä lähden laittaa ajon vehkehiä päälle.
Kyllä, keli on hieno. Keli on jonkun verran ihan kiva. Ihan lämmin. Lähetämme Lokkerin kelloaikaa, että tähän aikaan vaan täällä Suomessa. Jotain hajosi pahasti. Remmit irti ainakin. Damperi irti. Damperi lähti. Se on paskana. Joo, mä näin. Sen saa täytettyä. Sitten se pitäisi saada vielä niin, että se pyörii jollakin lailla suorassa. Niin se saa ihan pohjaa myötä ajettua tuon uraa. Tässä on tosi terävä palain. Mut sitten muutet miljoonaa. Me voidaan yrittää, mutta tää on tekemätön paikka. Ettei se ruveta porrastaa. Niin. Se on tekemätön paikka, mutta siellä on silti. Älä kysymään isoa pyssyä. Se on paras, kun se pitää paikallaan itsensä tuohon. Niin, se on pakko tehdä. Aika lujaa pitää päästä saumaan, että tuo Stefan ottaa itse. Se sopii tuolla alumiinikuoressa. Kuva, jos on vain ilmaa, että antaa ilmaa sisällä. Yeah, we just work our way through. Nyt ei oikein tule nää hyvin. Annetaanpa lämpöä siitä. Miksi se nyt luulee? Vait lujalla. Mikä täällä on tilanne? Pojat leikkii Mersulla sorvia. Joo, käytiin eka reeniveto ja damperi paskaksi. Se tuli oikein, sen sai noutaa sieltä sepeliköstä. Se lensi sepelikölle. Se meni poikki. Kokeillaan nyt keksiä jotakin. Pojat varmaan yrittää sen hitsata läjää. Joo. Katsotaan kuinka poikkain käy. Katsotaan. Joo. Käytiin! Sitten pitäisi päästä pyörittämään myös. Niin, se on sekin. Sivuleikkurit on tuossa, jos tarvii lyhyemmäksi. Piirretään tähän.
Joo, siitä pääsee vielä pyörittämään. Oh, right. So the crank pulley, the dampener, is in two parts. There's a rubber insert in the centre. That failed, and now they've got to weld it together to get it back out the qualifier. See you later. On the track. On the track. Confidence. That's what we like. Confidence. On the track. Not in the pits. Out there. Good luck, boys. Thank you. Milli. Tuosta menee sisään. Puolitoista. 1 ja 7. Ottaa tussi silloin. Mutta onko nyt minkälainen kokemus siitä, että kääntyykö se vitsa? Ei se hirveänä käy. Se vetää niin paljon sitä niinku vaan keskelle päin, koska se prikan seinä on näin ja damperi se on näin, niin se vaan koittaa kutistaa sitä. Se ei hirveänä käännä sitä. Tai 20, mutta ei oikein. Sitten pitää antaa vähän moukkua silleen, että paistaa se ympäri. Ei se auta. Pitää vaikka ratketa vielä, mutta se jää siihen. Sitten painetaan ympäri. Tämähän saa paremmin tämän prikaan, koska tämä on ihan terästä ja se prikka on terästä. Ja tuo pultti on. Se saa paremmin. Joo, tähän niin. Tarvitaan joku palanen väliin ja sitten annetaan vähän moukkua. Mä merkata se korkein kohta. Joo, meillä jäi ajot aika lyhyeksi. Joo. Ensimmäiseen treeniin. Lähdetäänpä oikein siitä, että lähdetään eilisestä. Eilisestä. Joo. Joo, eilen oli kuljettajakuvaus. Joo. Tilaisuus tuolla autojen kanssa radalle. niin tästä katsottiin, kun se lähti, että miksi akkujännit on niin alhaalla. Nopea tsekki puhelimelta 20% akkua. Sitten pääsi sinne kuvaukseen ja auto hyytyi sinne. Päävirtakytkiä ei vedä enää kiinni, akku kuiva. Ja johtopäätöksettä ei lataa. Saatiin auto takas tänne joku tunti myöhemmin ja jännitteensääri oli laturissa irti. Kiristettiin kaikki pultit, katsottiin, että se lataa. Ei mitään, nukuttiin yö vähän preppausta, kaikkea pientä mitä autossa oli vielä tehtävää. Nyt aamulla tultiin ja käytettiin lämpimäksi, huomattiin, että taas sama ongelma, että se ei lataa, että jännite lähtee tulee alas. Otettiin laturi uudestaan pois ja vaihdettiin laturi. Katsottiin, että siellä on uusi jännitteensäädin paikallaan, kaikki kiinni ja sen osalta kaikki toimii. Sitten päästiin vetää. Sitten oltiin pääsemässä vetää. Joo. Teemu meni burnouttiboksiin ja kuulin tässä, kun se kommentoi sitä, että uskomaton miten se vetää, että kun pikkuset pyöritystä händerille niin pap kuuluu ja sitten avaa kaasu, niin 1000 newtonia aina tarjolla. Joo. Että Joo, se oli tosi innoissaan. Oli innoissaan, joo. Se sai sen, ei enää starttiviivalle entryy. Taas tää hehkutti, että miten se vastasi kaasuun ja tuntuu, että lähtee hyvin kiihtyy ulos sieltä ykkösmutkasta. Sitten Tamperi lähti lentoon. Joo, niin lähti. Tämä Morkula. Täällä on nyt tämä kuningaspultin prikka, täällä sitä ei kannata välittää, mutta reuna tuolta halki poikki. Ei ole tarpeeksi materiaalia tuossa. Ei. Täytyy tehdä vähän tuotekehitystä tämän kanssa. Joo. Sitten Irlannissa uudestaan. Joo. Katsotaan, jos saataisiin vähän kymkhanaa vetoa. Joo, me löydettiin valensialainen, mikä se on? Koneistamo. Koneistamo. Joo. Oma siinäkin selvittää, mistä semmoinen löytyy. Joo. Oli oma hommansa. Eivät osaa edes puhua. Tai Nippanappa Espanjaa osaavat Espanjaa, Joo. ei paljon muuta. se lähtee nyt kaveriksi, kun Luukas sanoi, että se kyllä sorvaa. Joo. Mutta sitten sanoi, että ei sillä ole mitään manuaalisorvia, niin mä ruvoja espanjalaista sitä kyllä näppäilee, mutta kyllä sitä löytyy joku, joka sitä osaa näppäillä. Joo, se tulee mukaan sitten, niin Joo. saadaan vähän koneista. Joo. Jos Katsotaan. vähän Wallracing Gymkhanaa. Joo, täällä on Wallraceen liittyen ajetaan Gymkhanaa. Se on se, jos olette nähneet Furulunin videoita, niin Mutta Heinonen ajaa. siellä on ajettu. No niin. Mutta tauko 5. Yes. Ensi veto. Necesitan para correr. ¿Cuánto tiene el disco ese? Dimensions. Onko meillä mittoja? Mitä? 160. 160. 160, creo que es.
de ancho. Mittaa, onko mitään mittaa? Metrin mittaa. Tuossa on mittaa ja tuolla on tönääriä. Pero el sato, ¿el plato cuánto tiene de gordo? 80. Masino. Es una mierda. Mennään seuraavaan koneistuspaikkaan. Joo. Nämä esittää fiksumpia mitä ne on nämä espanjalaiset. Ja kerrot niille translateilla ohjeet ja näin ne nyökyttelee ja kertoo, että Onnistuu. ok, minä teen. Ja sitten tekeekin ihan mitä sattuu ja kaikki on ihmeissään mitä tapahtuu. Eilen käytiin tosiaan tuo damperin hommaa, kun koitettiin ekaa paikallaan hitsata, mutta ei tekemätön paikka. Sitten löytyi joku koneistaja tai ainakin joku mies, joka pääsi johonkin halliin, missä oli CNC. On vakuuttanut kyllä se käyttö hirveänä, kun joka liikun välissä piti miettiä, että mitä tästä napista tapahtuu ja kokeilla 5 kertaa, mutta meininki oli siis tehdä damperin sisälle ja siitä halenneen holkin sisälle, joka tulee kampiakselin päälle. Joo. Keskitys tuurna, että saadaan palat keskitettyä ja sitten hitsattua. Joo. Siinä kävi semmonen vipa, että kun se pala, mikä tulee kampiakselin päähän, joo, me oltiin hitsattu siihen mutteriin, että me saatiin vettyä ulos se holkki sieltä. Piti oikasta se pääty pelkästään sitä holkista, mutta se vetikin sitten viimeisen lastun jälkeen S-hiasta ja pyyhkäsi se vielä sisäpuolelta väljäksi 20. Ja lisäksi ei ollut edes keskitetty siihen sorviin, niin se on toisinpäin on niinku 32 ja toisinpäin 32,2. Joo. Niin se teki sit sen, että kun sitä toiseen suuntaan pääsee keikkaan siinä keskitysturnassa, se pääsi taas hitsauksessa ja sitten vetää sen vinoon. Viime yönä kasattiin se ja kokeiltiin, mutta ei. Kyllä se nyt pyöri ja remmi pysyy päällä, mutta Heittoa on. Joo, se lähtee tangentin suuntaan, kun ensimmäisen kerran nostaa kierrokset. Niin. Joo. Mutta nyt löytyy kaveri, joka vakuuttaa. Ja voitais lisätä tähän, kun tämä kaveri näytti mulle äsken, että se tekee itse softamodauksia, on tehnyt oman dieselbemarin antilakiakin. Sitten kun ei ole mitään yhteistä kieltä ja se ei ymmärrä suoraan edes niinku Google Translateen. Kaikki pitää näyttää ihan niinku luolamiehet keskustelis, jos pitää sorvata niin mistä puolelta ja sitten pitää näyttää Mauserista mitta, että maksimum. Joo, siitä piti vielä sanoa, että sit rupes sorvaa sitä keskiöä ja otti 0,5 millin lastua kerrallaan tyyli joku 3 lastua peräkkäin ja sitten yhtäkkiä aina S-hiasta pyöritti joku 3,5 milliä lastua ja täydellä syötöllä ja sitten raapii hetken aikaa niskaa, että mitä tapahtuu ja sitten että pitää hitsaamalla täyttää, niin miten sä kerrot, kun se ei edes Google Translateesta ymmärrä, mutta sitten hakee hitsi sieltä ja joo, tää se on. Toimii. Oli 20 kymppiä se laittais siihen. Se on liikaa, otetaan vaikka 10 siihen. No sekin on paljon, mutta niin. ¿Es un material afilado? ¿Cómo promocionarlo? ¿Cómo promocionarlo? Se olisi espanjalainen sorvi. Porkkana sorvi. Joo. Aito. Okei. On vähän huono terää vai mitä se sanoo?
mitä Patrik sanoi? Kyllä on melko seppä. On. Se teki källinkin tuossa aikaisemmin, kun se oli tuon sisäreijän tehnyt, niin se oli asettanut mittaan 20 niin kuin pohjalle. Niin se Yhtäkkiä sanoi, että tulikin väliä. tulikin väliä, että tää meni pilalle 3,5 tunnin jälkeen. Oliko nyt hyvä? Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. It's crazy! Oliko se Nyt tässä. ihan tosi? Poka teki tämmösen, kato. Epsonian poka, niin. Pago. Bago. Motormapilla on ollut. Bago. Kyllä. Hoitaa. Joo. Keskeltä suoraksi tehtiin kromousta tohon. Tai hän teki. Kyllä. Mitä tässä? Ja kromousta tohon holkki otettiin vanhasta kaikki mitat talteen ja siihen tiukka sovite ja prässättiin tohon ja sitten sorvissa pokaa hitsas ympäri ja sitten No? Juka se on hyvä. On hyvä. Jep. Yes. Ei se tiiä itekään. No niin, Ola. Tultiin hetkinen, mikä se oli? Goras. Jose Goras. Ja Pakon porukan kanssa takas. Jep. Ja meillä on oletettavasti laatukappale kädessämme. Hienoa. Kyllä. Siinä meni 6 tuntia. Siinä meni 6 tuntia, mutta oli seppä kyllä tekemään tämä kaveri. Eilen se edellinen kaveri mitä oli, kun sitä piti vähän perään kahtua, niin joo. Sitten mä totutusti menin koko ajan kahtoa, että mitä se tekee ja joo. Mittaamaan, niin se rupesi töniin, että se tietää mitä se tekee. On aivot. On. Sillä oli kaikkia, ne oli vanhoja vehkeitä. Vanhat koneet, tosi hyvin niin mittalaitteet ja terät, kaikki oli viimeisen päälle. Että sillain, ja osasi tehdä, vaikka oli vanhat koneet, mutta se tasan ties mitä tekee. Joo, sorviin se oli laittanut tuon taajuus. Joo, ite sääteli rinkiä siitä. Kuulon perusteella vaan otti. Ja tiesi kyllä niinku työstöarvot ja kaikki, kun meni isommalle kehälle automaattisyötöllä, niin sääti rinkiä pienemmälle. Joo, siellä toinen käsi meni automaattisesti sinne. 45 se ja puoli se. Se on vähän pienempi. Hyvä. Mutta Logitech on tuossa. Lassi, haittaako sua, että mä laitan tähän Logitech? Se on vähän amatööri juttu. Kolahti pohjaa. Se meni porota pois tuo vähän Logitech. Jätäänkö kierteet salon? Tietää miksi sitä tekee. Se on vähän höhönnää välissä. Jotenko mä kunnolla pohjaa? Anna vaan. Anna pohja. Joo, hyvä on. Lindvan Ort. Olen ikuisesti kiitollinen. Me on lainattu sitä niin paljon työkaluja tämän viikonlopun aikana. Tämäkin on varmaan 4. reissua lainassa. Sitten se se meni joku 20 astetta vielä kun tolla väänsi. Ylöspäin. Ei lukee jarrussa. Meni jo. Ei tarvitse, se on. Ei mennyt. Joku 20-30. Kuulemma turbo-orange. Se oli mutkalla tää koko takalevy. Meinaatko, että se on voinut vähän tykätä huonoa, se lentää Se on myös mutkalla tämä hihnapyörä. Tuo keski on nyt suora. Tarvitsee pian käydä. Ei ole mitään vielä katsoa porukkaan se ruuvaa, mutta arvaa hallilla, että me ollaan 2. Mitä oli?
Tulpat pitää kuulemma vaihtaa. Niin, seissyt niin kauan jo kasvu. Ja lämpöarvo oli aivan vähän. Siellä neula vuotaa. Jaa. Kampi on täynnä bensua. Kiitos kysymästä. Espanja on kohdellut meitä hyvin. Se on hellinyt meitä. Tää on ollut katastrofaalisin reissu ikinä. Ei ehkä ikinä, mutta pitkään aikaan. Tähän mennessä. Saatiin damperi paikalle. Vähän käytettiin ja nyt laakeri ääntää. No? Nyt ruvetaan putteroimaan, että saadaan Irlantiin vehkeet kamaan. Heikompi ihminen rupeaa sitkeä. No, ei se oo kaukana, voi sanoa. Se ei oo kaukana. Mutta mä sanon niin kuin Niilo sanoo, että vaikka ei jaksa, niin sitten pitää Pakko jaksaa. pakko vaan jaksaa. Otherwise it's good, but bearing is broken. Vähän kivempi ruveta ruuvaamaan. Onko nyt kiva? On, nyt on kiva. Onko siivo? On, nyt on vähän puhtaampaa. Mitä tässä on niinku tekeillä? No nyt laitetaan uusi muttireikä. Se Peltola kävi tuolla Burnisringillä. Kävin vetään pari kertaa kaasua pohjoiseen. Se oli peliselevä. Joo. Vaihdetaan nyt moottori ja lähdetään sitten kotiin. Joo. Tässä on vanha. Ja täällä on varamoottori. Niin. Aika herkästä kyllä kuitenkin. Uskallan. Ei ollut edes tiukasa. Ei, se ei oo varmaan lämminkään nyt. Että työkaluaissalle vain terveisiä, että meilläkin voisi olla tuommoinen pyssy. Kato minkälainen norsupyssy. Eikö tää ei ollut kuulemma se norsupyssy? Tällä ammutaan vaan pikku elefantteja. Pikku elefantteja ammutaan. Raaka onkin. Lapsielefantteja. Sai julman käänteen tämä. Sai julman käänteen. Okei. Lasse, Kysy 6. illan viimeinen kysymys. Mikä tilanne? Mikä tilanne? Käytiin sorvauttamassa damperi toistamiseen jo. Joo, siitä tuli hyvä, mutta siitä tuli myös huono. Joo, se ei selvinnyt. Se on... Paskana. Tuo... Se hubi Kampiakseli ympärillä, tuossa kiilauraan kohdalta todennäköisesti on tullut periksi ja se on levennyt löysäksi. Joo. Tässä oli siis meininki, että me oltais vaihdettu varamoottori ja sitten huomenna vähän ponnistettu sitä ja sitä myöten oltu valmiita damperia vaille Irlantia. Tällä moottorilla tehdään kaikki niin valmiiksi kun pystytään ilman damperia. Pakataan auto kyytille ja
Ja lavalla vanha moottori kotiin. Niin, sitten harjoitellaan vähän damperin suunnittelemista ja valmistamista ja useampi kipaale. Ja pakataan lava kotona ja lähdetään se Irlantiin. Jonkunlainen, en mä tiedä tarviiko sitä, ehkä se tarvii tehdä niin. Jonkunlainen kööri lähtee sitten Irlantiin. Joo, vähän aikaisemmin. Niin. Siinäpä sitä. Turpot on komeita ja pyörii kivasti. Kimi on tehnyt hyvää työtä näitten kanssa. Joo. Siellä on vähän upgrade-turbainia tuolla ja joo. Turbiiniakseli on isompi. Koteloa on vähän muutettu ja joo. Tahtopainetta on riittävästi. Ja riittävän usein. Se ei oikeastaan mene pois ollenkaan, eli ei se ole kerran vaan. Joo. Per veto. Joo. Se on semmonen systeemi. Eipä mitään, mennään nukkuun ja katsotaan huomenna lisää. Näin me tehdään. Hyvää veto. Hyvää veto. Ei saa. Jännä nähdä vuotaako tää öljypohja. Se on ehkä tää mielenkiintoisin koko projektissa. Se on aika parhaiten laadittu öljypohja. No sitä mä just mietin. 2 ihmistä. Joo, mä en oo käyttänyt ollenkaan, eli se on ollut mitään ongelmaa. Joo. Onko täällä mutteroitu moottori paikalle? Ollaan joo. Keskustellaan Luukaksen pumpuista. Joo. Ootin, että pistettäisiin silloin jakajapumppu tähän. Jakajapumppu? Mikä sen nimeistä tuli? No sehän on jo Lukas. No niin se joo. On se sama. Joo, nää nyt tekee yhteistyötä. Tähän Robert Boss ja sitten Lukas, sehän tunnetaan. Niin. Tähän kulmaan tulee jakajapumppu ja sitten Robert hoitaa suuttimen puolella. Okei. Mä ennen luulin, että se on ollut vitsi se huolto ja ratapäivä, että voi valita pelkän huollon. Joo. Mutta nyt se on kyllä totta nyt. Tässä oli oikeasti vaan pelkkää. Joo. Meidän pitää se ruksia kyllä vaihtaa, se on niinkö... Joo, Siitä onkin. Karvaa parha, kato. Eikö sininen parta? Se on karvaa vähän siellä sun täällä. Karva. Tarvisin jonkun listan. Antakaa joku jalakalissi. Sano joku hyvä. Jalako puu vai mikä? Jalaka. Pätkä kourullista. Joo, siellä on motori reijässä ja... Oliko se Otetaan ruksi sitten sille Irlantiin, että ratapäivä. Joo. Kun tänne laitettiin, että huolto. Joo. Meni varmaan vahingossa väärään. Siellä oli niin paljon niitä kaikkia papereita, mitä täyttää. Tuli täyshuoltopäivä. Täyshuolto. Viikonloppu. Huolto viikonloppu. Joo. Valencia. Mutta tympiä, tätä olisi ollut Kemoralla tehdä. Siellä on niin ryökälän kylmä. Siellä on niin kylmä. Joo. Mikä meillä on El Blan? Tuo ei tuu nyt ihan käyntikuntoinen vielä. Niin se jää käytännössä sitä damperia vaille ja se remmilinja muuttuu nyt sitten niinku offsetti siitä. Nyt se edellisen damperihässäkän kanssa me jouttiin muuttaa kaikki. Me jouttiin siirtää haturin vapaa pyörää, me jouttu siirtää kiristä ja me jouttu siirtää ohjausteostimen pyörää. Me jouttu purkaa ohjausteosta ja sorvata akselia, että on sopimaan. Ja nyt me halutaan tästä kikkailusta pois. Me saadaan sinne kiinteitä asioita, kiinteitä mittoja. Tehdään uusi damperi, mahdollisesti Kenaxin kanssa toimivaksi todettu se hubi, eli se itse mikä tulee teräspalikka, mikä tulee kampeakselin päähän, mihin sitten pultataan damperi kiinni, siellä isompi kehä. Se on sitten tujumpi, lujempi. Samalla nyt sitten hallin päässä meillä on 3. moottori onneksi siellä. Me voidaan siinä testata, tehdä se kitti valmiiksi. On kaikki muutososat sitten mukana Irlantiin. Joo. Tää auto on nyt sitten sitä vaille iskussa. Joo. Hyvinkin pian tässä. Niin. Hakataan kyydille, laitetaan Irlantiin ja mennään kotiin tekemään tarvittavat muutokset varamoottorin kanssa. Varmasti monesti sanottu, mutta täältä se hajonnut moottori, missä on laakerit mennyt johtuen damperin hajoamisesta, öljynpaineen puuttumisesta. Se moottori on menossa jo lavalla kohti Suomea. Ja nyt se 3. moottori tehdään hallilla valmiiksi ja se toimitetaan Irlantiin sitten tässä samassa paketissa, missä tulee sitten kaikki nämä tarvittavat osat, mitä tarvitaan. Se olisi pussipakattu. Kyllä, lähdemme kotiin.
Illaksi Tampereelle saunoon. Nigeria, joo. Se me tehdään joo. Se oli mukava reissu. Eikö naurata vielä? Ei aivan vielä. Ei, kyllä menee muutama päivä ennen kuin oikein rupeaa kokenee. Oikein naurattaa. Kiitos ja anteeksi. Kiitos. Nimenomaan ne anteeksi. Ei pitää lähteä. Lähdetään tästä näin ajelee ja sitten illaksi kotiin saunoon. Joo, mä arvasin.